Mitä Tuomas aamu? Taitaa olla joku about 15 jakso nyt ja homma etenee. Hyvillä mielin maanantai-aamun tosiaan täällä Inspiradiossa ja kovan luokan vieraita puskee ovista ja ikkunoista tässä juuri vaalien alla ja tihentyvässä pelissä, niin tähän liittyy aika kovan luokan kaveri tuolla pöydän toisella puolella ja täytyy sanoa, että vähän jopa jänskättää. No, hyvä meininki. Tänään vieraana Hjallis Harkimo. Tervetuloa. Kiitos. Mikä mulla ainakin alkuun tulee heti mieleen, että sanoit tuossa, että bisnesjuttuja loppupäivää ja näin poispäin, niin minkä takia politiikka? Tämä oli niin kuin ensimmäinen kysymys, mikä mulla tuli mieleen, että sä oot varmasti niin kuin tehnyt yrittäjäuralla, jos jonkinlaista hyvin konkreettista edistystä ja vaikuttanut sitä kautta paljon, niin mitkä on semmoisia asioita, mihin sä haluat politiikalla päästä, mitä sä et yrittäjänä ehkä saa aikaiseksi, vai mikä tämä tavallaan ajatus taustalla on? No mä oon ollut yrittäjä 40 vuotta ja tällä hetkellä mulla on 3-4 yritystä, jos mä oon hallituksen puheenjohtaja, eli ne ei täytä mun päivää. Silleen kokopäiväisesti, että mulla on aika paljon aikaa tehdä jotain. Ja sitten kun tämä politiikka-asia tuli esille, niin mä oon ollut aika paljon politiikassa mukana. Mä oon ollut joskus valitsijamiesvaaleissa, mä olin ehdolla ja mut valittiin sinne äänestää presidenttiä ja sitten mulla on 2 vaimoa, kun on ollut politiikassa. Mä oon ottanut niitä niissä vaalikampanjoissa ja muissakin asioissa ja sitten mulla on paljon tuttuja politiikan sisällä. Mä keskustelen paljon politiikasta. Se on aina kiinnostanut mua. Sitten mä olin presidentin vaalikampanjassa mukana siinä vaalitiimissä tekemässä Niinistöstä presidenttiin. Mä vastasin rahoituksessa siinä ja mä oon ollut koko ajan mukana ja mä katsoin, että mua on aina kiinnostanut vähän, mutta mä oon aina ajatellut, että mä en lähde siihen mukaan, mutta nyt mä aloin miettiä, että nyt mulla olisi aikaa ja sitten puhutaan aina, että pystytään paremmin vaikuttamaan, kun tuntee ja ei ole sitoutunut mihinkään puolueeseen, niin se on kyllä ihan paskapuhetta, että kyllä ne kuitenkin tekee niin kuin niitä huvittaa. Jos sun pitää vaikuttaa jotenkin, sun pitää itse olla mukana vaikuttamassa. Ja mä katson, että tämä on oikea aika, mulla on tarpeeksi kokemusta, mä oon saanut jotain aikaa kuitenkin elämässäni ja politiikassa tarvistaa semmoisia ihmisiä, jotka niin kuin on tehnyt muutakin kuin politiikkaa ja yrittäjyyttä ja tarvii jollain tavalla. Täällä pitää työllistää ihmisiäkin ja yksi osa sitä työllistämistä on näiden yritysten kuntoon laittaminen ja niiden edellytysten saamisen. Mä ajattelen, että mulla on tämä on oikea aika lähteä. Onko tosiaan vielä ehkä tarkennuksena se, että mitkä tavallaan sektorit on semmoisia, mihin sä haluat tehdä muutosta? Onko se ne pääasiassa just yrityspuolen juttuja? Ja no työllistäminen on yksi asia, mihin pitää saada muutosta, pitää saada ihmiset töihin ja ainoa tapa työllistää ihmisiä on yksityiset yritykset ja yritykset on ne, jotka pystyy työllistämään. Että niin me voidaan lähteä siitä, että me palvellaan vaan toisiamme, jollain se raha siihen palvelemiseen pitää saada. Ja tämä maa on huonommassa kunnossa kuin kukaan muu edes ajattelee. Tai kukaan ajatteleekaan, että meillä menee monta vuotta ennen kuin me saadaan tämä kuntoon. Ja nyt tämä poliittinen kulttuuri on vähän semmoinen, että nyt kuvitellaan, että kokoomus on tehnyt kaikkea sieltä huonosti, että nyt valitaan keskusta johtamaan tätä maata ja sen jälkeen Sipilällä olisi joku taikasauva, millä se taikoisi tämän maan kuntoon. Niin ei se mene silleen se asia, että tässä on niin kuin paljon asioita, kun pitää tehdä ja tämä tulee kestää vuosia. Että me ollaan aika, mä voisin luetella 10 asiaa, joihin pitää saada korjaus, niin, mutta yksi on se, että pitää saada ihmiset töihin ja silloin yrittäjät pystyy auttamaan tästä ja niiden toimintaedellytyksiä. Valtiohan ei pysty työllistämään, mutta valtio pystyy luomaan toimintaedellytykset sillä lailla, että yritykset pystyy toimimaan. Ja siinä on niin kuin monta asiaa. Valtion budjetti pitää tasapainottaa. Sen tajuu jokainen, että jos firman talousjohtaja tulee sanoa, että tämä homma on perseellä, että meillä on liikaa lainaa, että meidän pitää karsia kuluja, niin sen ymmärtää kaikki, mutta kun Suomen talousjohtajat tai valtiovarainministeri ja näijät tulee sanomaan, että pitäisi säästää 6 miljardia ja silloin kasvuennuste on 2%, joka ei tule edes toteutumaan, niin se on paljon isompi se säästö, mikä pitäisi tehdä, niin sitten kaikki sanoo, että ei voi säästää niin paljon. Ja siellä on niin kuin 1 miljoona asiaa, kun pitäisi tehdä. Niin, leikkauksia ilmeisesti. Niin ja veronkevennyksiä, että saadaan niin kuin leikkauksia ja veronkevennyksiä, että saadaan niin kuin kulutus nousemaan, koska se taas lisää työpaikkoja kanssa.
Minkälaisia ajatuksia, Hjallis, sulla on tuohon, kun tosiaan taitaa kuitenkin olla jollain tasolla kaikille tiedossa, että toi taloustilanne ei ehkä ole nyt se ihan optimaalisin ja varsinkin kotimaiset yritykset niin vaatii vähän tämmöistä yritysruiskekärkeä. Minkälaisella lääkintämenetelmällä niin lähtisit hoppaamaan meidän työllisyyden nostoa? No me eletään aika niin kuin mun mielestä semmoisessa vanha-aikaisessa maailmassa, missä me puhutaan työnantajajärjestöistä, SAK:sta ja EK:sta ja siellä päätetään kaikki asiat, jotka koskee yrityksiä. Että siellä laitetaan, niin kuin mä luin jonkun jutun, niin että yhden koon sukkahousut kaikille yrityksille. Ja eihän kaikki yritykset ole samanlaisia. Että jokainen yrityshän on erilainen. Et mun mielestä tämä järjestelmä, jossa me eletään, on vanhanaikainen. Ei ole semmoista vastakkainasettelua työntekijä ja työnantajan välillä. Että jokainen työnantaja ymmärtää, että työntekijät on tärkeitä ja heitä pitää motivoida. Ja miten heitä motivoidaan bonuksilla ja palkoilla. Eli heidän pitäisi, ja jokainen yritys on erilainen. Jokainen yritys pystyy eri lailla maksaa palkkaa ja bonusta, ja jotkut joutuu laskemaan palkkaa, että ne saa yrityksen toimia, ja sitten kun se toimii, ne pystyy nostamaan sitä palkkaa. Ja tässä on niinku, tämmöinen asia, se on niinku vanhanaikainen Suomessa, että ei me tarvita mitään SAK:ta sopimaan. Et meidän pitäisi yrityskohtaisesti pystyä sopimaan nämä asiat ja tehdä nämä asiat keskenään. Että ne rakenteet on vanhoja ja sitten kun me päästään sopimaan nämä keskenään yrityskohtaisesti, niin silloin me saadaan myös niin kuin tuottavuutta ylöspäin. Ja silloin me saadaan monta ongelmaa ratkaistua ja pitäisi olla helpompi ottaa ihmisiä töihin ja helpompi antaa potkut niille, kun silloin sä otat helpommin yhteisiä. Pienyritykset ei uskalla ottaa työntekijöitä, koska ne ei pääse eroon niistä. Ja sitten otetaan esimerkki, että mulla on yksi yritys just, jonka mä oon ostamassa, niin siellä on pari työntekijää, jotka on saanut potkut. Ja mun pitäisi saada hyvä uusi työntekijä sinne tilalle. Eihän mä voi ottaa sitä, kun mun pitää ne vanhat paskat ottaa takaisin. Niin eihän siinä ole mitään järkeä tässä koko systeemissä. Että tässä on niin kuin miljoona asiaa, mikä pitää helpottaa niin, että yritykset haluaa. Ja sitten on niin kuin rahoitus on yrityksillä vaikeaa. On vaikea saada rahoitusta yritystoimintaa, koska eihän pankit mitään rahaa anna. Se on ihan paskapuhetta, kun Nordea joku johtaja antaa telkkarin lausunnon ja sanoo, että meillä on paljon rahaa, mutta meillä ei ole kunnon yrityksiä. Niin sillä se tarkoittaa, että kun Suomen Pankki säätelee niitä niin paljon, niin tarkoittaa sitä, että ei ole kunnon yrityksiä, joilla on iso tase ja vakuudet niihin lainoihin, mutta eihän pienyrittäjille ja keskisuurille yrittäjille ole semmoisia vakuuksia. Ja se tekee sen, että ei ne halua laajentua, kun ne ei saa rahoitusta. Sitten jos ne saa rahoituksen, ne joutuu paneet talot ja muut omaisuuden pantiksi, eikä ne halua semmoisia riskejä ottaa. Ja me tarvittaisiin yrityksiä, jotka haluaisi laajentua. Meidän pitää helpottaa sitä rahoitusmallia. Miten sä koet tuon, kun pankeista puheen ollen, niin itsellä on vähän semmoinen kuva, että aika paljon suomalaista verorahaa ja muuta niin valuu tuonne nimenomaan pankeille ja rajojen ulkopuolelle, niin ja itsekin taidat olla niin kuin EU-myönteinen kaveri, niin mitä ajatuksia siitä, että jos sitä jotenkin yrittäisi keskittää enemmän tänne niin kuin meille suomalaisille? Niin... No joo, siitä on puhuttu paljon, että se Suomessa tienattu raha, niin siitä pitäisi maksaa veroa. Nythän ne siirtää niitä tytäryrityksille ja jolla Fortumillakin, jolla on valtioyritys, niin sillä on miljardeja, satoja miljoonia tuolla Luxemburgissa. Niin. Siihen pitää saada muutos tietysti, että kyllä suomalaisten yritysten pitäisi maksaa voitosta veroa Suomeen. Mitä konkretian tasolla Viron malli, mitä tavallaan ekoja implementointia? No se ei ole, niin kuin se Viron mallihan ei liity tähän asiaan ollenkaan, se liittyy siihen, että kun sä otat sun rahat yritykseen, niin sun ei tarvitsisi maksaa sitä 20% veroa. Se on ihan hyvä malli, mutta me ollaan just laskettu se 24 ja 20, että jos me lasketaan se 20 pinnaa pois, niin se on 2 miljardia. Me ei ole valaa semmoisen, meidän pitää astettain sitä pienentää. Ja perintövero on sama, mä kutsun sitä enemmän niin kuin kateusveroksi. Ja se on 20%, että kaveri kun omistaa yrityksen ja jonka arvo on iso, niin ei se pysty koskaan sitä antaa lapsille, koska ei se voi maksaa sitä perintöveroa. Silloin, tai jos ei pystyy maksamaan, se joutuu ottaa yrityksestä niin paljon rahaa ulos tai myymään osa yrityksestä, että se yritys kuihtuu siinä ja se ei pysty enää
laajenee, että tehdään Ruotsissa on mitään perintöveroja. Ei siellä ole mitään ammattiyhdistysliikettäkään. Että siellä on nämä hommat hoidettu paljon paremmin kuin täällä. Tuohon äskeiseen just, että mitkä on nimenomaan konkreettisia muutoksia, mitä pitäisi saada kasvun tukemiseksi. No konkreettisia muutoksia on, että nämä yritysten pitäisi sopia ne palkkatasot keskenään, niiden pitäisi olla helpompi irtisanoa ihmisiä. Ensimmäinen sairaspäivä pitäisi olla karenssipäivä. Ei se voi olla niin, että kun Cheekillä on konsertti, niin Hesburgerissa ei ole ketään töissä seuraavana päivänä. Että siinä on niin kuin monta asiaa, mitkä, ja rahoitus pitää saada kuntoon. Se on ainoa tapa, millä me pystytään tätä yritystä. No jos tiivistetään näin, mikä sua eniten vituttaa tällä hetkellä tuossa järjestelmässä? Mikä on niin kuin kaikista eniten semmoinen, mikä niin kuin hiertää sun mielessä? Monta asiaa, mutta jos nyt otetaan yleisiä asioita, niin se, että poliitikot puhuu niin paljon semmoisia asioita, millä ei ole niin kuin mitään merkitystä. Että joku Rinne sanoi, että meidän vientiä pitäisi edistää sillä, että me laajennetaan semmoisiin maihin, jotka ei tällä hetkellä myy. No, eihän se ymmärrä näköjään yritystoiminnasta mitään. Totta kai ne suomalaiset vientiyritykset yrittää joka päivä myydä jokaiseen maahan, kun ne ikinä vaan pystyy. Että ei se auta, jos Rinne laittaa hallitusohjelmaan, että myydään semmoisiin maihin, kuin ei nyt myydä. Että se on ihan pölvästi hommaa. Vasemmistoliiton vaaliohjelmassa lukee, että pitää kehittää uusia korkeateknologisia tuotteita, joilla on hyvät katteet ja myydä ne ulkomaille. Mun poika on 14, sekin pystyisi kirjoittamaan tuommoisen jutun. Sehän on ihan teoriaa. Et puhutaan semmoisista asioista aika paljon, millä ei ole mitään sisältöä. Että ei suomalaiset voi olla niin tyhmiä, että ne uskoisi. Tai että ne ei niinku tajuisi, että toi on ihan mutta eikö se ole politiikkaa nimenomaan? No ei, kyllä politiikkaa voi tehdä niin, että sanoo mitä ajattelee. No niin. Niin voisi tehdä, mutta itsellä on ainakin semmoinen kuva, että varsinkin siinä vaiheessa, kun ollaan menossa sinne, niin on nimenomaan puheet on kaikilla erittäin suuret ja sitten välttämättä niin kuin... Mutta mä just tarkoitin sillä, että tämä ei oikein sillä, että kaikki uskoo niihin lupauksiin, mitkä keskusta on antanut ja helppo haukkua aina, kun on tehty päätöksiä, että pitäisi tehdä eri lailla ja että ei ole mitään taikasauvaa, millä tämä oikeenee. Kyllähän toi on niin kuin väistämätöntä, että kaikista tulee läpinäkyvämpää ja noita ei pääse samalla lailla kuin ehkä joskus 50 vuotta sitten karkuun, koska kaikki media ja muu tukee sitä, että autenttisuus menee hyvään suuntaan. Mitä sä näet, sanotaan politiikka 10 vuoden päästä tai muuta, niin onko tavallaan rakenne isossa mittakaavassakin muuttumassa ihan vaan median ja informaation avoimuuden suhteen, että kuinka pitkään tuo malli ylipäätään tulee toimimaan, koska musta ainakin vaikuttaa just se, että nyt jos katsoo vaikka sunkin Twitter-feedejä ja kaikkea noita, niin kyllä se aika paljon kannatusta saa tietynlainen avoimuus just silleen, että mä oon tämmöinen, mä puhun näin ja that's it. Niin mun mielestä niin tämä on niin hullu systeemi siinä mielessä, että aika vanhanaikainen systeemi, että me niin kuin kansanedustajaehdokkaat seistään S-Marketin edessä ja jaetaan jotain lappuja, kun meillä on tämä Twitteri ja somemaailma ja kaikkea muuta. Että kun mäkin tavoitan, mulla on somessa Twitterissä 68 000 seuraajaa ja sitten mä seison siellä ja tapaan niin kuin tunnissa 20 ihmistä. Niin sehän jotenkin tuntuu niin kuin naurettavalta se asia, että totta kai mä teen sitä, koska mun mielestä se on ihan hauskaa jutella ihmisten kanssa ja olla niiden kanssa tekemisissä, eikä se siinä ole, mutta jotenkin koko tämä systeemi on vähän vanhanaikainen ja sekin on se systeemi on vanhanaikainen, että nämä ihmiset, jotka äänestää, niin niillä on yksi ääni, ne pystyy vaikuttamaan kerran 4 vuodessa. Siihenkin pitäisi kehittää joku systeemi, että ne pystyisi vaikuttamaan enemmän siihen omaan tulevaisuutensa siinä aikana, kun nämä 4 vuotta on menossa. Ja sitten siinä on vähän semmoista politiikassa, että nämä ihmiset ajattelee itteensä niin kuin ensin. Ne miettii aika pitkään sitä, että miten he tulisi valituksi seuraavalla kerralla. Ja sitten ne tekee aika monta vuotta sitä työtä, että miten heitä valittaisiin seuraavalla kerralla. Ja kun heidän pitäisi tehdä niitä töitä Suomen maan eteen. Ja siinä on niin kuin monta asiaa mun mielestä. Kai noin menee aina kuitenkin niihin yksilön tarpeisiin, että sitten nekin ihmiset vaan pyrkii täyttämään omaa jonkinlaista perusturvaansa ja status quo sitä kautta, ja sitten taas moni, jolla on niin kuin ne hommat kunnossa, niin se keskittyminen suuntautuukin enemmän nimenomaan siihen antamiseen ja kontribuutioon ja kaikkeen tähän. Vähän ehkä vaihteita eri suuntaan. Mua kiinnostaa, että minkä tyyppinen
on esimerkiksi Hjallis Harkimon päivän ensimmäinen tunti. Onko sulla jotain rutiineita, jotain millä sun päivä lähtee? No, mä makaan sängyssä ja katson telkkaria ja katson puhelimesta kaikki lehtijutut ja tommoset. Onko jotain semmoisia, mitkä on niinku ihan pakko tehdä, että päivä lähtee käyntiin? No ei, siellä mä oon tunnin aina vähintään. Ei ole mitään muuta. Sitten mä menen suihkuun ja juon kahvit ja lähden. Okei. Voiko muuten yleistää, onko yhtään samantyyppisiä päiviä vai kaikki vaihtelee ihan täysin kausien ja muiden mukaan? No ei mulla kyllä samanlaista päivää koskaan. Että Joo. kun ei ole mitään töitä. Miten mä saan töitä, jos mä pääsen sisään? Miten 40 vuotta liike-elämässä ja mitä moninaisimmissa projekteissa ollut mukana, miten se on mahdollista, että kuitenkin sitten tuntuu tai kuulostaa, että on niin paljon vapaa-aikaa, että meneekö ne jotenkin itsestään sitten enemmän? No se on eri asia, jos sä oot niinku siinä, mä oon ollut monta vuotta toimitusjohtajana ja mä oon ollut niinku siinä suorittavassa portaassa. Nyt kun mä oon hallituksen puheenjohtaja, niin mä en enää ole siinä. Niin siksi se työ aika vähenee huomattavasti. Ei se sen kummallisempaa. Varmaan uskon, että meidänkin kuulijoina on paljon startup-yrittäjiä ja nuoria tyyppejä, niin mitkä 40 vuotta, siinä on aika monenlaista kokemusta ja pari yksittäistä oivallusta tai hyvää ohjenuoraa nuorille yrittäjille. No ensinnäkin niin pitää keksiä se idea siihen yrittämiseen ja mun mielestä mä oon aina sanonut, että maailmassa on niin paljon ideoita jo keksitty, että eikö tarvitse ihan uutta ideaa keksiä, että keksii varastaa jonkun vanhan ja muokkaa siitä oman idean, niin sekin on yksi mahdollisuus. Mutta kuitenkin pitää olla usko siihen tekemiseen. Että sä uskot siihen, mitä sä teet. Että se on vähän niin kuin uskonto. Sun pitää tartuttaa se sitten niihin muihin ihmisiin, jotka on sulla töissä. Et otetaan KHL esimerkki. Kun me päätettiin, että me lähdetään KHL, niin mä uskon siihen. Siihen ei varmaan kukaan muu Suomessa uskonut. Ja sitä piti sitten tartuttaa ekaksi työntekijöihin ja sitten kannattajiin ja sitten niinku sitä mukaan mennä eteenpäin. Että sun pitää niinku uskoa siihen sun omaan asiaan. Et mun mielestä mulle ei ole koskaan ollut kauheasti merkitystä ja muut on uskonut siihen. Kun muut ei ole koskaan uskonut melkein siihen, mitä mä teen, niin mä en ole voinut siitä lähteä. Mutta se on ollut tärkeää, että mä oon uskonut. Kun mä lähden yksin purjehdukselle, purjehdin yksin maailman ympäri, niin mun pitää uskoa siihen, että mä pääsen läpi. Se ei auta, jos Ville uskoo tai mun juristi uskoo tai mun äiti tai veli uskoo, kun ei sitä kuitenkaan tule tekemään, eikä sitä bisnestäkään. Niin siksi mun pitää se uskoa. Ja se kun sulla on se usko siihen, niin silloin se panee sut tekee työtä sen päämäärän eteen ja silloin se niin kuin tajuut, että ihminen pystyy tekemään erilaisia asioita, jos ne uskoo siihen asiaan. Mun mielestä se on niin kuin se tärkeää, että kun sä lähdet tekemään sitä hommaa, niin generoiko sä ton jotenkin tietyllä tavalla, koska monellahan se varmasti kaatuu just siihen, että sille tekemiselle ei näe isoa merkitystä, jolloin se ei tavallaan motivoi. Niin kuvitellaan just joku tommonen idea, minkä kanssa sä oot varmasti urallasi ollut aika monta kertaa yksin, niin miten sä tavallaan itse saat sille semmoisen merkityksen, tämä on niin tärkeä, että mä pystyn rakentamaan sen uskosuhteen siihen, vai mitä sun päässä tapahtuu, kun joku tommonen idea siellä aamusängyn tunneilla nousee pintaan? No siellä tulee se usko. Siihen mä päätän mä päätän sen, että mä lähden tekemään sitä asiaa. En mä tiedä, mistä se tulee eri asioista. Joskus mä saan sen uskon faktoista, joskus se tulee vaan mun päästä ja mä pystyn sitä analysoimaan. Joo. Mutta mä en voi lähteä tekemään mitään projektia, jos mä en itse usko. Mutta varmasti ollut matkan varrella on ollut niin ylämäkiä kuin alamäkiäkin ja varsinkin jotkut tämmöiset vastoinkäymiset saattaa sitä uskoon ja vähän horjuttaa, niin onko jotain tämmöisiä tekniikoita tai niin kuin ajatusrakenteita, millä sitä sit saa niin kuin vähän pantua taas plus 110 siihen lisäksi? No kyllä, mä tunnen itteni aika hyvin, mä tiedän, että missä vaiheessa mä nuukahdan ja mitä mun pitää tehdä sitten, kun mä nuukahdan. Ja kyllä se vaatii sitä niin kuin kommittoitumista niin kuin kaikissa asioissa siihen. Että sä et voi niin kuin lähteä luistelemaan mihinkään muuhun suuntaan, että sun pitää kyllä fokusoitua ja kommittoitua. Ja saada ne muut asiat sitten, niin kuin häiriötekijät pois siitä ja sitten sun pitää niin kuin koko ajan miettiä niitä keinoja, millä sä selviit. Että
kun sä purjet yksin merellä, niin sä tiedät, että merta ei voi voittaa, mutta sä tiedät, että pitää keksiä keinot selvitä siellä. Ja sama se on yritysmaailmassa. Jokainen päivä on erilainen, jokainen päivä on joku ongelma. Ne pitää vaan ratkoa ne ongelmat ja uskoa siihen, että se jonain päivänä sä pääset maaliin. Puhutaan ihan hetki, jos sopii tuosta purjehduksesta. Melkein 170 päivää tosiaan suurimmaksi osaksi soolona maailman ympäri ensimmäisenä suomalaisena kilpapurjehduksena, ja kaiken näköistä tapahtui kyseisessä reissussa. Muun muassa hieno lause, kun maali näkyi, niin mainitsit, että olit silloin maailman onnellisin mies. Miten tuo tunne on pysynyt sen jälkeen, tai kuinka vahvana niin bisnesmaailmassa? No kyllä mä olen aika tyytyväinen mun elämään. Totta kai mulla on ollut vaikeuksia ja mä oon oppinut niistä virheistä, mitä mä oon tehnyt, ja pyrkinyt tekemään niistä paremmin. Mun mielestä on tosi tärkeää, että välillä menee ihan päin persettä. Koska muuten sä et voi iloita niistä hyvistä asioista, ja sit sun pitää vaan oppia niistä huonoista asioista. Mitkä tavallaan yritysmaailmassa isoja virheitä, ja mitä niistä ei oppina käteen? No isoja virheitä tietysti on se, että jos sä lähdet niinku väärään bisnekseen tekemään. Jalkapallo oli iso virhe, mikä me tehtiin, että me lähdettiin siihen meni kauheasti rahaa ja ei oikein saatu mitään muuta kuin Suomen kupin voitto ja toinen siellä liigassa, että se ei kauheasti lämmitä. Kun rahaa meni paljon, me ei saatu sitä bisnestä, mä rakensin Finnair Stadionin tuohon, joka on Sonera Stadion nykyään, ja kuvittelin, että jalkapallon saa nousemaan sillä uudella stadionilla, mutta ei saanut. Ja siinä tehtiin monta virhettä, mutta niistä on opittu. Eli valitse ala, josta sulla on tietoa. No joo, ei se nyt vaan tietoa. Kyllä mulla oli urheilumarkkinoinnista tietoa, että se pelihän on vaan se tuote siinä. Että sen tuotteen pystyy sitten saamaan hyvät valmentajat ja muut kuntoon. Että totta kai sun pitää niinku tutustua siihen alaan ja tietää siitä. Mutta en mä nyt usko, että siitä on kauhean iso ero, että mikä se urheilumuoto on. Että enhän mäkään päätä niin kuin meillä, että kuka pelaa. Nyt Kurri ja Vuorinen päättää, mikä meidän joukkue on. Että niiden pitää hankkia semmoinen tuote, joka toimii siellä jäällä. Että me päätetään sitten markkinoinnista ja kaiken maailman muista asioista, mikä liittyy yritykseen. Mitä sä aikoinaan jääkiekon pariin ajauduit? Kummola pyysi mua, kun mä olin purjehtimassa maailman ympäri. Mä tapasin se Oaklandissa. Okei. Ja Jesse sanoi, että tuu sit mukaan Jokereihin, kun tuut Suomeen. Ja sitten se soitti, kun mä tulin. No se on paljon tuonut katalyyttejä elämään. Mitä mua kiinnostaa vielä purjehtimisesta, koska sä oot sitä kuitenkin määrällisesti tehnyt aika paljon, niin mikä ehkä semmoinen joku kantava perspektiivi tai muu sieltä on jäänyt mukaan, mitä uskot, että muilla ei ehkä ole? No sieltä on aika paljon mukaan. Mä purjehdin 3 kertaa maailman ympäri ja kerran kipparina miehistön kanssa, kerran miehistön jäsenenä ja kerran yksi, että mä oon niin kokenut kaikki ne eri roolit siinä, että sä opit koko miehistön ja ryhmän, niin sun pitää oppia motivoimaan niitä, sä tiedät miten ne reagoi. Sä opit paljon siitä asiasta, miten yhteisö toimii, ja sitten yksin purjehduksessa opit tuntee itsesi ja tiedät, miten sä itse toimit ja missä asioissa sä nuukahdat ja missä sä oot parhaimmillaan ja mitä sun pitää psyykkisesti tehdä, että sä jaksat. Ja kyllä niitä on tullut paljon oppia. Mä mainitsit, että siellä varsinkin, mikä on tietysti aika ymmärrettävää ja luonnollista, mutta että tämän niin kuin fyysisen kontaktin puute oli yksin purjehduksella niin aika musertavakin. Minkälaisia niin kuin oivalluksia sieltä on, niin kuin tulee mieleen, mitä ehkä itsestään sieltä sai noina pitkinä ja myrskyisinä vuorokausina, kun yksin siellä painaa? No, ei niitä nyt niinku, ei siellä mitään semmoisia yksittäisiä juttuja ole, mutta siellä on enemmän ehkä semmoista, että sä opit niinku tuntea itse silleen, että sä tiedät, kun sä oot väsyneenä, että mitä sä pystyt tekemään ja miten sun psyyke reagoi siihen ja paljon sun pitää nukkua ja niinku mitä sun pitää ajatella ja erilaisia tämmöisiä. Tuleeko sinulle mieleen, olisi tosi hauska kuulla, kun tosiaan 3 maailman ympäri reissua, mikä on käsittämätön määrä kilometrejä tai merimaileja, niin joku tämmöinen, lukuiset myrskyt tietysti ja kaikki mitä siellä tapahtukaan, niin joku tämmöinen huikea tarina joltain näistä reissuilta. No siellä on varmaan monta tarinaa, mutta
Ehkä yksi semmoinen tarina oli, kun mä olin purjehtinut 5 viikkoa, mulla oli 5,5 viikkoa, mulla oli 1,5 viikkoa Kapkaupunkiin jäljellä. Niin tuli kauhea hammassärky ja hammasta alkoi särkeä ja mä en oikein tiennyt mitä mä olisin tehnyt. Niin mä menin työkalupakista ja otin hohtimet ja vedin vekesseen hampaan. Ja se oikein, no kyllä se helpotti vähäksi aikaa, mutta sitten ne juuret ne sitten jäi sinne ja siitä tuli vielä pahempi sit lopussa. Ja sitten kun oltiin purjehdittu ja oli 4 päivää jäljellä ja oli tuo hammassärky vielä ja oli muutenkin ollut yksin aika pitkä aikaa ja sitten hajosi nuo automaattiohjaukset ja piti olla melkein 4 vuorokautta niin kuin nukkumatta, että kun se vene ei kulkenut suoraan siinä. Silloin kun nukahti aina välillä ruoriin, niin sä kaaduit siihen, että sä heräsit aina kun sä löit päässä ylös taas. Kuulostaa tosi semmoiselta. Ja sitten se hammassärky siihen päälle. Niin toi oli se, mitä sä olit romantisoinut silloin, kun sä mietit, että ihanaa lähteä reissuun. Miten purjehduksen pariin alun perin? No, mä olin 5-6 vuotta, kun mun välin sisko purjehti siinä meidän ulkopuolella landella. Ja sitten tarvii yhden ihmisen lisää siinä veneessä. Mut mukaan painolastiksi ja siitä se alkoi. Jos mä kysyisin sun niin kuin lähimmiltä ihmisiltä, niiltä, jotka tuntee sut niin kuin oikeasti hyvin, että missä sä oot niin kuin poikkeuksellisen hyvä, niin mikä olisi todennäköisesti vastaus? Mitä sä veikkaat? Mikä on joku Jalliksen ominaisuus? Ei missään ne vastaus. Missä sä omasta mielestä, missä sä oot niin kuin, erityisen hyvä? Mitkä on sun luonteenpiirteitä tai ominaisuuksia, missä sä oot muista poikkeava? No, mä oon muista poikkeava siinä, että mä oon huono kirjoittamaan, niin kuin mä oon lukihäiriöinen, että ne on mun vaikeudet. Mä en osaa lukea oikein, hitaasti luen ja huonosti kirjoitan. Ne on huonot puolet, paremmin puhun ja sitten mä oon aika määrätietoinen. Sitten kun mä oon päättänyt jotain, niin yleensä mä teen sen. Meni sitten perseelle tai ei. Teekö sä tuota prosessia jotenkin kovin analyyttisesti? Mulle tulee sellainen fiilis, että sä vaan tavallaan päätät just jonkin ja sit sä teet sen. Ei, se tulee enemmän sydämestä ja sitten se on tunnetta aika paljon. Onko se aina ollut niin vai onko se muuttunut matkan varrella? Ei ole, kyllä se on ollut. Kyllä tämä poliittinenkin lähtö tähän oli enemmän tunnetta. Vähän se oli sitä, että halusi myös auttaa kokoomusta, kun ollut mukana siinä aika pitkään, joka kuulostaa tosi naivilta, mutta se nyt sattuu vaan olemaan totta. Että ne tarvii Uudellemaalle semmoisen ehdokkaan, joka keräisi niillä ääniä. No miltä vaikuttaa? Ei ole koskaan ennen ollut eduskuntavaaleissa, ettei pysty sanoa, että se on aika iso haitari, se paljon ääniä mä voin saada. Mutta siitä sen mä voin sanoa, että en mä tiedä, kun mä en ole ennen ollut ehdolla, mutta kauhean paljon ihmisiä on lähettänyt viestejä ja tulee sanoa, että ne on äänestänyt mua. Ja mä luulen, että on vähän semmoinen tilaus, että halutaan joku semmoinen ihminen, joka on saanut jotain aikaa, että ollaan vähän kyllästytty näiden poliitikkoiden höpinöihin. Että mulla on varmaan mahdollisuudet saada paljon ääniä. Tällä hetkellä viikko tosiaan jäljellä niin vaaleihin, että jännä nähdä, miten käy. Miten arki muuttuu, jos tuut valituksi? Mitä tavallaan pöhinälistalle tapahtuu sen jälkeen? No se pitää vaan organisoida siten, että kerkee kaikkea. Ekana tulee tietysti nuo pojat, että ne pystytään hoitamaan. Mulla on joka toinen viikko ne pojat ja Leolla on lätkäreenit tälläkin viikolla joka päivä. Niillä on joku tryoutit nyt Jokereissa. Ja sitten Dannella on, kun Danne tulee viikonloppuna, nyt se varmaan sitten kesän jälkeen voi olla, että tulee vähän useamminkin, niin sen toisen viikon, niin silloin ne pitää pystyä hoitamaan. Ei ole kukaan muu kuin hoitaa ne. Niille pitää tehdä ruoat ja niiden kanssa pitää olla ja viedä ne treeneihin ja hoitaa ne. Et se on niin kuin yksi asia. Sen jälkeen tulee tietysti eduskunta ja sitten nämä muut asiat pitää sitten sovittaa siihen väliin. Et en mä nyt usko, että siitä tulee mitään ongelmaa. Se on hienoa, olet maininnut useasti, että nimenomaan työ- ja vapaa-aika pitää selkeästi erottaa toisistaan, että silloin kun ollaan poikien kanssa, niin... Joo, ei mulla ole edes tietokonetta kotona ja mä en saa edes meidän kotiin, että se on mun periaate ollut, että en mä siellä olla sählää niiden kanssa. Kyllä, ja varmasti vahva voimavara myös sit sinne työmaalle. No mun mielestä pitää pystyä niinku
Tämä yhteiskunta on mennyt ihan pimeäksi, että sun pitäisi niin kuin koko ajan olla jossain helvetin meilissä ja sun pitäisi koko ajan tietää näistä asioista. Ei sitä ennenkään tarvinnut. Kyllä se riittää, kun ne on töissä ne mailit ja kaikki systeemit. Että, samaa mieltä. että kyllä mä uskon, että mutta tietysti noiden poikien kanssa, että niitä sä et voi niin ulkoistaa. Että ne on siellä ja ne pysyy ja ne tulee joka päivä sinne ja ne pitää viedä kouluun ja ne pitää hoitaa ruoat, että ne saa kouluun ja ne pitää viedä treeneihin ja niiden kanssa pitää olla. Se on niin kuin se tärkeä juttu. Mainitsit tuossa aikaisemmin, että kun sydämestä tulee se idea ja usko, niin sitten itse siihen uskoon sen jälkeen pitää uskotella ympärillä olevat ihmiset myöskin siihen idean hienouteen. Oletetaan, että eduskunnassa ensi viikolla tai sitten sen jälkeen, niin siellä ei ehkä yksin ole niin mahdollista sit vaikuttaa kuitenkaan, kun demokratiasta kyse, että siellä joutuu tavallaan sitten ottaa se jengi niin sanotusti haltuun tällä uskolla. Minkälaisilla menetelmillä tai mikä koet, Hjallis, on se sun vahvuus siinä jengin niin kuin inspiroimisessa, että nyt tässä on oikeasti niin kuin kovin juttu ever? No siis mä luulen, että mä en ole tätä asiaa niin rehellisesti kauheasti miettinyt. Että siitä on vähän yli kuukausi, kun mä päätin, että mä lähden ehdolle. Ja mä oon ajatellut sen niin, että mä katson nyt, että miten näissä vaaleissa käy ja paljon mä saan ääniä ja sen jälkeen mä alan miettiä. Sitten on paljon kysymys siitä, että onko kokoomus oppositiossa ja vai hallituksessa, ja se vaikuttaminen on paljon helpompaa, jos ne on hallituksessa. Siihen ei kauheasti pysty mihinkään vaikuttaa, jos ne on oppositiossa. Että sitten tulee ne askeleet seuraavana. Kyllä niihin aina löytyy ratkaisu. Mulla tulee mieleen meidän Inspiraation teeman mukaisesti, että mitkä on sellaisia asioita, mitkä sua inspiroi tällä hetkellä? Onko jotain semmoista, mistä ihmiset ei ole ehkä niin tietoisia, mistä saa ammennat ylipäätään inspiraatio elämään? No, kyllä se inspiraatio tulee niin kuin, se alkaa aamulla, kun mä herään Sipossa ja mun pystyy aukaisen verhot ja näen merellä, niin sieltä se inspiraatio tulee niin kuin, että sä tiedät, että sulla on niin kuin onnellisesti asiasta, kun sä pystyt asumaan tuollaisessa paikkaan ja viettää elämää ja ne puitteet on niin hyvät ja sitten kun sulla on nuo lapset, niin niistä se inspiraatio tulee siihen ja sitten siitä tulee se onnellisuus ja se onnellisuuden jälkeen tulee se tekemisen ilo, että kun sä oot päättänyt tehdä jotain, niin sit sä yrität toteuttaa sitä. Ja sitten kun sä onnistut askel askeleelta, niin siitä se tulee, sitten jatkuu se inspiraatio. Että ei mun koskaan ollut oikein semmoista toivottomuuden tunnetta missään vaiheessa, vaikka kaikkea sitä on mennyt ihan päin persettä. Että kyllä mä aina sain jotenkin, mä oon niin, jotenkin niin kuin peruspositiivinen, että mä löydän aina hyvät asiat ja sitten huonot asiat jää sivulle. Se on hyvä luonteenpiirre ja pystyn kyllä tuohon samaistumaan. Mäkin olen joskus itse asiassa käynyt Herran tiluksilla muinoin ja siellä kyllä sydän lepää. Siellä on tosiaan meri ja luonto lähellä. Mitä luonto merkitsee, Hjallis, sulle? No, mä puhun luonnosta, niin kyllä mä nyt enemmän puhun merestä silloin. Että kyllä se merkitsee mulle paljon. Mä oon 10 vuotta ollut ammattipurjehtija. Mä oon puhdistunut 12 kertaa Atlantin yli ja 3 kertaa maailman ympäri. Niin Suomessa tuskin on kauhean montaa kuin enempää purjehtinut. Niin mä saan siitä aika paljon voimaa siitä puolesta luontoa, kun mä näen sen joka aamu. Että kyllä se merkitsee paljon. Mulla on kämppä kaupungissa, mutta vuodenvaihteen jälkeen mä oon yhden yön ollut siellä. Että mä en pysty olemaan siellä. Jotenkin se tulee alkaa ahdistaa mua. Että kyllä se on niin kuin tärkeää, että mä saan olla Sipossa ja siellä luonnossa. Eli se merkitsee paljon. Joo, tulee ahdistunut oloon, siellä on niin kuin tilaa. Joo. Joku elämän sektori, mitä sä tällä hetkellä kehität poikkeuksellisen aktiivisesti, onko joku painopiste tai muu, mikä on tällä hetkellä sun niin kuin sisäisessä maailmassa zoomin alla? En mä ajattele tätä asiaa tolleen koskaan. Että mä menen joka päivä eteenpäin ja kehitän jokaista asiaa, kun mä pystyn. Että ei mulla ole mitään semmoista. En mä ole semmoinen, että mä nyt alan joogaamaan ja sitten mä alan meditoimaan ja kehittää jotain helvetin aistia, että pitää olla onnellinen. Että mä uskon, että sä tulet onnellisesti niitä jokapäiväisellä tekemisellä ja tietysti siinä on niin kuin se koostuu niin kuin koko paketista, että eihän ne ihminen voi kehittää yhtä asiaa, vaan mun mielestä sitä koko pakettia pitää koko ajan kehittää. Mutta sä et sitä tavallaan aktiivisesti mieti, sä pääasiassa vaan teet mulla on asioita. Niin paljon muuta miettimistä. Mihin sä käytät sun tavallaan ajatusenergiaa pääasiassa? No riippuu mikä projekti on.
Mutta sä kuitenkin mietiskelet vähän eteenpäin, että miten tämä hoidetaan ja näin poispäin, vai? No, tänään on yksi tommonen tärkeä palaveri. Mä oon ostamassa yhtä pientä yritystä ja mä mietin sitä ja sitten huomenna on taas loppuviikko on pelkkää politiikkaa. Sitten mä mietin sitä, että miten mä tästä selviin. Mitkä on ne asiat ja miten mä pärjään loppuun asti ja mikä on vaalien lopputulos. Sitä mä nyt mietin aika paljon. Kuulostaa siis puheesta päätellen, että olet niin kuin enemmän, voisiko sanoa, just tämmöinen vähän niin kuin hetkessä eläjä tai että enemmän tavallaan niin kuin siitä puolesta. No yrityksessä joutuu tekemään pitkän tähtäimen suunnitelmia, mutta ne on niin kuin eri, niitä ei tarvitse miettiä koko aikaa, mutta kyllähän jokainen päivä tuo uudet ongelmat tai uudet asiat, jotka pitää päättää ja tehdä, niin kun on monta erityyppistä asiaa, niin siksi se on niin kuin aika paljon sitä miettimistä, niiden päätösten oikein laittamista ja tämmöistä. Hei, muutama sana televisiosta. Miten päädit, muun muassa on tullut Venla-palkintoa ja muuta, niin kuinka ajauduit siihen maailmaan aikoinaan? Mun mielestä se oli niin kuin, mä en edes muista, miten mä oikein ajauduin. Ehkä se oli Saku ja Tynkkysen kanssa me juteltiin ja sitten mä aloin tekemään sitä Harkimo Sorainen, semmoista urheilu-talk-showta. Joo. Ja se meni sitten aika hyvin se. Sitten Sorainen ei halunnut tehdä mun kanssa sitä ohjelmaa ja sitten mä haastattelin pari muuta naista, jotka olisi tullut siihen mukaan, mutta en mä löytänyt siitä niinku semmoista, joku osasi urheilua, joku osasi jotain, mutta ei sieltä oikein löytynyt semmoista. Joku tuli sinne ja sanoi, että mä en ymmärrä politiikasta mitään. Semmoisia ihmisiä voi ottaa talk show, jotka ymmärtää vain yhden asian. No sitten ne sanoi mulle, että ala itse tekee sitä yksinään. Sitten mä sanoin, että ei se käy. Että en mä ala nyt sitä tekee yksin. Sitten se jäi se koko projekti. Ja sitten siitä on keskusteltu ja sitten mä muistan oikein miten se meni. Sitten muuhun otettiin yhteyttä ja sitten kysyttiin vaan, että olisiko mä alkaa tekemään talk showta. Sitten mä kävin Merja Ylä-Anttilan kanssa juttelemassa Maikkarilla ja sitten kysyi vielä, että minkälainen talk show siitä tulee, niin mä sanoin, että nyt helvetti voit tietää, kun mä elämässä semmoista tehnyt, minkälainen. Täysillä mä sen teen, että kyllä siitä hyvä tulee, että älä murehdi. Ja aika mä en edes muista, kuinka monta tuotantokautta mä oon tehnyt sen. Mä lasken niin kuin kevään aina tai syksyn aina yhdessä. 5 taisi olla. Onks niin 5? Joo. Ja siellä tosiaan ollut kyllä koko kattaus Tarja Halosesta Matti Nykäseen ja muun muassa Manuela Bosko, joka meilläkin vielä on ollut. Teemu Selänne ja Vesa Mattila. Niin, siis kaikki poliitikot ja kaikki. Ja siis lopussahan mun mielestä 3 viimeistä jaksoa oli melkein 600 000 katsojaa. Joo. Se on aika paljon. Tähän väliin, että kuka on yksittäisenä henkilönä semmoinen niin kuin sulle inspiroivin suomalainen, joku jonka tarina on sun mielestä niin kuin poikkeuksellinen, koska vois kuvitella, että sä jos joku, niin oot aika monenlaista storia kuullut ja verkostoitunut, niin kuka on hahmona semmoinen, kuka on sun mielestä kaikkein inspiroivin? Mullakin on semmoista niin kuin hahmoa. Kyllä mun mielestä niin kuin, kun sä tapaat ihmisiä ja sä tutustut niihin, niin jokaisessa ihmisessä on joku semmoinen puoli, mikä on niin kuin, kun sä itse oot aika niin kuin handikapattu, niin sit sä löydät niistä muista ihmisistä aika paljon semmoisia asioita, mitä sä ihanoit ja katsot, että noi on tehnyt hyvin tonnasia ja noit on, mutta ei ole niin kuin yhtään. Ehkä jos ulkomaalta katsot, niin joku tommonen Virgin Airlin toi omistaja, joka mitä? Niin, Richard Branson. Joo, niin se on ehkä joku tommonen, joka on, se on niin kuin isommassa mittakaavassa, paljon isommassa kuin minä, niin vähän samantyyppinen. Että se on. Voiko sanoa, että se on ollut jonkinlainen esikuva sulle tai semmoinen, jota sä oot vähän mallintanut jossain takaraivossa? No en mä sitä mallentanut silleen, ihmiset pysty mallentamaan, mutta semmoinen, joka ehkä ei ollut inspiraatio. No, pitääkö paikkansa, että se on molemmissa vähän semmoista niinku veijarin luonnetta, tai ainakin ilmeisesti nuorempana kouluaikoina, niin ollut tämmöinen ketku ja veijari, niin vieläkö tämmöistä niin kuin luonteen piirrettä niin löytyy herrasta? Eikä se nyt häviä mihinkään. Kyllä se koulunkäynti oli mulle tuskaa. Joo. Mä kävin 10 eri kouluun ja 2 kertaa luokalla ja sai helvetin huonon todistuksen. Miten koulujärjestelmää pitäisi muuttaa?
No ei, mun mielestä siis meillähän on periaatteessa hyvä koulujärjestelmä ja sen kaikki tutkimukset sanoo, mutta siihen ei voi niinku tuudittautua, että sitä pitäisi kehittää koko ajan. Ja me tarvitaan niinku tuolla yliopistopuolella, me tarvitaan niinku siellä ylemmän tutkimuksen puolella ja tuolla, että me saataisiin uusia ideoita Suomeen, ja joilla voisi olla sit yritystoimintaa vaikutuksia, niin sitä meidän pitää kyllä koko ajan kehittää. Itse mä ajattelen niin kuin yksittäisistä aineista Suomessa, niin kuin liikunta on semmoinen, mitä mun mielestä on. Niin sit mä oon vähän huolestunut, kun katsoo, kun istuu ja pelaa pleikkaria himassa ja eikä tee mitään. Että jos ei ne kuulu mihinkään urheiluseuraan eikä mihinkään, niin ne liikkuu 2 tuntia viikossa. Kun sit niillä on veistoa 3 tuntia viikossa esimerkiksi, niin mun mielestä sitä liikuntaa pitäisi saada lisää sinne. Ja se on yksi asia, mutta kyllä tuo yliopistopuoli on tärkeä ja koulusysteemi on ihan erilainen kuin silloin kun mä olin siellä, niin ei tämmöisellä sanasokkeilla ja lukihäiriöisellä ei me saatu mitään tukea sieltä eikä mikään erityisapua sieltä. Et nykyään nämä on kaikki järjestyksessä. Tähän väliin Saku Tuomisen jakso kannattaa laittaa kuunteluun. Sivutaan näitä aiheita ja sitten Lauri Järvilehdon kanssa myös puhuttiin aika hyvin tuosta oppimisen pelillistämisestä ja muutamista muista teemoista. Niin joo, no se on yksi asia, mikä varmaan tulee niin kuin tulevaisuudessa, jossa voisi olla niin kuin bisneksenkin kannalta meillä paljon tekemistä, että toi oppiminen pelillistetään. Sehän on ihan lapsenkengissä tänä päivänä, mutta siihen varmaan pitäisi olla niinku potentiaalia ja se saisi ne ihmiset niinku, tai ne nuoret niinku mielekkäämmin oppimaan. Ja meillä ei ole oikein semmoista, niinku tällä hetkellä, meillä on joitain yrityksiä, kun tekee sitä, mutta se on niin kuin Steve Jobs sanoi, että jos joku business, jonka hän voisi tehdä, niin tämä oppimisen, senhän voisi, niin sitähän voisi kehittää vielä, mutta sehän kuoli sitten, niin se on aika viisaasti sanottu. Mä uskon, että siinä on aika paljon potentiaalia. Se täytyy heittää huomioon. Kävin eilen leffassa ja siinä oli 2 junioria meikäläisen kummallakin puolella. Ja tulin siihen, että niillä on niin siis 2,5 litraa energiajuomatölkkiä niin kummallakin puolella. Mietin, että ei saakeli pysty juomaan niin litraa leffan aikana, missä sä lähtökohtaisesti vähän niin kuin rentoudet. Ei. Irtokarkkipussi ja litra energiajuomaa. Mä en ole nähnyt niinku livenä niinku noin, mutta se oli silleen, että wow. Että jos toi tyyppi pystyy niinku keskittymään jossain, niin mä oon niinku yllättynyt. Mutta toi on tosi mun kummatkin vanhemmat on liikunnanopettajia ja mitä sieltä maailmasta kuuluu vaan hommaa niinku yläasteella ja muuta, niin se on mennyt niinku tosi villiksi. Että siinä ei ole niinku oikeasti mitään rotia tavallaan tuolla sektorilla, että mitä haasteita silläkin sektorilla on, mutta isoja teemoja. Mikä sua, Jallis, pelottaa? Kuolema. Pelottaa. Onko muita? No on muita asioita. Kyllä mua pelottaa niinku tää ajatusmaailma tästä niinku mitä me eletään, että ihmiset keskittää sen energiansa niin paljon niin kuin työntekoon, ja se työnteko on se tärkeä. Mä tiedän, että se työnteko on tärkeä toimeentulon takia, ja sun pitää tehdä paljon töitä, että sä elät, mutta sitten näiden lasten kasvatus ja tämmöinen, niin se mua niin kuin pelottaa, että se jää sitten vajaavaiseksi ja istuu kotona ja pelaa jotain pleikkaria K18, ja ne on 12-vuotiaita sotapelejä, ja miten niiden luonne kehittyy, kun niitä ei valvo kukaan. Että kyllä pitäisi olla niinku rajat, ja mä en usko mihinkään vapaaseen kasvatukseen. Mä luulen, että lapsilla on turvaton olo, jos on vapaa kasvatus. Että pitää olla määrätyt rajat, ja niiden pitää pysyä siinä sisäpuolella. Ja se on, kun mulla on 2 pientä poikaa, niin, tai pieniä, 10 ja 14, niin se on se asia, että mä mietin aika usein, että miten me pystytään tekemään semmoinen maailma. Ja sitten mua tietysti huoletuttaa se, että me ollaan paskattu toi meri tuossa ulkopuolella ja tämä maa on ihan velkaantunut, että miten me jätetään meidän lapsille. Pieniä juttuja. Niin, no, mutta eihän me kannata mitään vastuuta silloin, jos me kuvitellaan vaan, että velkaa lisäämällä me pystytään tämä homma niin kuin saamaan puikkoihin. Että kyllä meidän pitää ottaa vastuu siitä, mitä me tehdään. Ne nyt on tommosia, mutta ei mulla ole mitään yksittäistä, mitä mä mietin koko ajan, mikä mua häiritsee.
Hienoa, että mietitte tuommoisia asioita. Mikä meillä kuitenkin itse koen, että Suomessa on valtaisat määrät niin kuin mahdollisuuksia. Muun muassa mainittiin tässä toi peliteollisuus ja mitä siellä kaikkea. Mutta mitä muuta on tämmöisiä, koetko, että tavallaan valjastamattomia niin kuin lahjoja tai bisneksen aloja tai osaamista Suomessa, mitä voitaisiin pikkasen niin lähteä piristysruiskiamaan? No meillä on niin kuin paljon. Mun mielestä kun puhutaan tästä viennin lisäämisestä ja tästä niin ei ole mitään yhtä semmoista alaa, missä meillä on pelliteollisuus, me pystymme oppimisen alalla. Meillä on monta semmoista alaa, meillä on cleantechia, meillä on aika paljon tämmöisiä aloja, missä me pystytään, mutta ei meillä ole mitään yksittäistä semmoista alaa. Mun mielestä meidän pitää keskittyä siihen, että me autetaan kaikkia näitä aloja. Tämä vihreidenkin höpötys, että cleantechillä pystyttäisiin korvaamaan tämä maailma. Ne ei varmaan edes tiedä, mitä cleantech tarkoittaa, koska se ei ole kauhean iso teollisuusalue meillä. Mä oon samaa mieltä kuin ne, että sitä pitää kehittää, mutta ei se tätä maailmaa pelasta. Ja Sipilä puhuu bioenergiasta ja niistä, että se pelastaisi sen. Et mun mielestä nämä on kaikki, tämä cleantech, bioenergia, PL-teollisuus, oppimus, niin niitä pitää kaikkia kannustaa. Ei meillä ole mitään yhtä ratkaisua, millä me pystytään tämä maa pelastamaan. Meillä on kustannustaso ja tuottavuus liian alhaalla täällä, että meidän pitää saada se kuntoon. Ja se ei mene vuodessa. Siihen voi mennä 10 vuotta ennen kuin me saadaan tämä maa kuntoon. Että siinä mielessä tämä poliittinen systeemi ja tämä järjestelmä on väärin, että sitten kun tulee vaalit, niin aina kuvitellaan, että vaalejen jälkeen tämä homma oikeenee, kun eri tyypit tulee päättämään. Pitää muistaa, että nämä samat tyypit, jotka nyt päättää, niin ne oli viime vaaleissa, ne oli just semmoisia, joita ei olisi koskaan päästetty päättämään. Että tämä muuttuu aina, tämä aaltoliikettä. Ja jotkut on vallassa ja joskus jotkut ei ole vallassa. Mitkä voisi olla tavallaan bisnespuolella tai yritysmaailmassa semmoisia aloja, mistä voisi antaa ihan hyvää reality checkia ihmisille, että nämä nyt ei ehkä ole enää 5 tai 10 vuoden päästäkään niitä aloja, mihin kannattaa ihan hirveästi laittaa fokusta, koska musta tuntuu, että moni on edelleen aika kiinni sitten jossain maailmankuvassa, mikä ei todellakaan tule täsmäämään, miltä tämä paikka näyttää 10 vuoden päästä. Niin. No se on aika helppo ottaa se esimerkki, jos ajattelet, mikä esimerkki meillä on paperiteollisuus Suomessa. Niin. Varkaudesta kotoisin. Niin, no nythän siellä on avattava huus taas, mutta vaikea kuvitella, että se olisi tulevaisuuden ala. Että kyllä niillä on vähän semmoinen, että mitä tuotteita ne tekee ja miten ne pysyy hengissä enemmän. Että postituskartonkia. Niin, pahvihan on lisääntynyt, koska shipataan niin paljon kaikkea. Kyllä, mutta siihenkin voidaan keksiä joku uusi systeemi kohta, miten se menee helpommin, ettei aina tarvitse uutta laatikkoa ostaa. Että siinä on niin monta asiaa, että onhan meillä monta semmoista alaa, mitkä on nosteessa ja ainahan on niin, että on aloja, mitkä on menossa alaspäin. Mitä tiimityö merkitsee, Jalli, sulle ja onko siinä kenties semmoinen aihio, mitä me suomalaiset voitaisiin pikkasen niin vielä parantaa? No Ruotsissa ne on 10 kertaa parempi tässä tiimityössä. Ehkä meillä on vähän semmoinen, mullakin on vähän semmoinen käsitys, että Ruotsissahan se toimii niin, että sä et oikein voi tehdä mitään päätöstä, jos et sä saa kaikkia mukaan siihen. Suomessa, Saksassahan ei ole kuin yksi jätkä, kun päättää se herr doktor, joka on firman pääjohtaja, niin sille ei kukaan sano mitään vastaan. Että joku semmoinen välimuoto siinä Saksan ja Suomen päättämisen välillä olisi hyvä. Että ehkä siinä tiimityössä niin ehkä me ei olla tarpeeksi hyviä johtajat. Ne, jotka johtaa, niin ottaa huomioon niiden tiimiläisten mielipiteitä. Että siinä on kehittämisen varaa. Niin voisi olla vähän semmoinen tulevaisuuden malli, että vähän enemmän yhteen hiileen ja siellä sitä kautta. Niin. Joo, Suomessa ollaan kyllä eri yhteen hiileen pitäisi puhaltaa paljon muissakin asioissa kuin vaan siinä tiimityössä. Sanoit, että on nyt vaalien alla tullut paljon palautetta ja kannustusta ja muuta. Onko jotain muuta asioita, mitkä on yllättänyt nyt, kun olet lähtenyt ehdolle, niin yleisesti? No ehkä kun on tutustunut siihen asiaan, mitä poliitikot edustajat puhuu, että mihinköhän ne perustaa sen juttunsa. Että kun vaikuttaa välillä, että ne puhuu ihan vaan puhuakseen ja sitten luotakseen, että
Mut kysyi eilen yksi kaveri, että mä oon menossa äänestää just, että mitä sä lupaat mulle. Ja sitten mä lupaa sulle mitään. Kun mä voin luvata, kun mä en tiedä, että pystyykö mä pitämään. Mä en yleensä lupaa semmosia, mitä mä pystyn pitämään. Mutta sen mä voin luvata, että mä teen parhaani. Ja niiden asioiden puolesta mä niinku teen duunia. Ja yleensä mä saan jotain aikaa, kun mä teen. Että sen mä voin luvata. Mutta en mä mitään muuta sulle lupaa. Kun eläkeläinen tulee kysyä, että lupaat sä, että meidän eläkkeet nousee tai jotain muuta. Mä en mä ole kenellekään luvannut mitään. Keskeisimmät arvot nyt tässä ehkä vielä hissipuheena, niin minkä pohjalta sä toimit pääasiassa? Yrittäjyys tullut vahvasti, mitä muuta? Kyllä mä toimin sen, niin kuin tietysti pitää olla oikeudenmukaisuutta ja sitten mun mielestä pitää olla kilpailua, että me ei voida tasapäistää tätä maailmaa. Meidän pitää olla kilpailua ja ihmisten kesken pitää olla kilpailua, jotta se tekee sen, että ihmiset pääsee parempiin tuloksiin. Ja että tätä mallia, ja sitten syyllistäminen on kauhean huono asia. Et nythän niin kuin toiset puolueet syyllistää niitä, jotka tienaa enemmän, että niiltä pitäisi viedä rahat, koska ne muka korvaisi sen. Mutta jos tänään katsoo, oliko se Hesarissa, kun oli joku juttu, kuinka paljon rikkaita meitä on, niin niitä on kyllä aika vähän. Että ne ei ratkaise tätä ongelmaa, vaikka niiltä vietäisi kaikki. Niin se syyllistäminen on huono homma, että meidän pitäisi yhdessä tehdä tätä hommaa. Että se on se juttu koko tässä asiassa. Ja sitten nuo asiat, mitä mä puhun yritysmaailmasta, niin ne on tärkeitä. Mun mielestä ne on elintärkeitä, että nämä yritykset saisi itse päättää omista asioista, että niitä ei päätettäisi jossain tuolla yläpuolella. Mikä on joku aihe tai teema, mistä sä oot viimeisimpänä ollut erityisen kiitollinen? Aihe tai teema. Siis puhutko työnteosta? Sä voit liittää se ihan mihin haluat. No kyllä tämä aihe tai teema, niin kyllä mä nyt olen kauhean tyytyväinen ollut viime aikoina siihen, miten me ollaan saatu tuo Jokerit tai koko meidän systeemi pyörimään tuolla. Et meillä on ollut täydet hallit ja kukaan ei uskonut siihen. Ja me ollaan menestytty hyvin ja meillä on kauhea platformi nyt alkaa rakentaa sitä ensi vuotta, kun me viimeksi alettiin nollasta rakentaa sitä, niin kyllä siihen mä oon tyytyväinen, että se on helpottaa elämää. Miten toi KHL on synegroitunut niin Suomen jääkiekkoon? No mun mielestä siinä tuli kauhean semmoinen kateuspuuska siinä alussa ja se, että Jokerit lähti sinne, mutta mä uskon, että se tasaantuu ja me pystytään tekemään yhdessä työtä jääkiekkopiirien kanssa. Näetkö sä, että toi edesauttaa edes jollain niin kuin psykologisella tasolla niin Suomen ja Venäjän suhteita jollain tavalla, että tulee niin tuommoista limittäytymistä tuolla urheilusaralla? No me ollaan lähdetty siitä, että Jokerit ei ole poliittinen organisaatio, että mulla on urheilujärjestö ja me rakennetaan urheilun kautta siltoja Venäjälle, että hyviä suhteita. Jos kuvitellaan, että sä oot himassa pötköttelemässä siellä sängyllä ja tiedät, että kaikki ihmiset on turvassa ja tulee tulipalo. Saat niin kuin ottaa yhden tavallaan esineen tai asian mukaan, jos haluat, niin minkä ottaisit kotoa? Ei mulla ole mitään, mitä mä tarvitsin. Kyllä mä pärjäisin ihan. Se on hyvä. Ulkoiset asiat eivät määrittele. Ei. Hei, miten Harri, jos aikakone keksittäisiin, pääsisit parikymppiselle itsellesi niin hurauttamaan tonne menneisyyteen ja kuiskaa parit vinkit korvan taakse, niin minkälaisilla? Ei mitään. Ei mitään, jatka samaa mallia. Ei, mä oon sitä mieltä, että menneisyyttä ei kannata niinku miettiä. Sun kannattaa oppia menneisyydestä, mutta sun pitää aina ajatella, mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Nyt tommonen ihan höpö alkaa miettiä, että mitä mulle sanottaisiin silloin. Totta kai on 100 asiaa, mitä sä voisit sanoa ja tehdä paremmin, mutta en mä nyt tiedä. Mä oon ollut ihan tyytyväinen siihen, mitä mä oon tehnyt. Virheitä pitää tehdä ja hyviä asioita ja huonoja asioita. Ei sitä kannata tämmöistä paskaa miettiä. No ihan höpö. Ruvetaanko pistämään purkkiin pikkuhiljaa? Pikkuhiljaa ruvetaan nauhoittamaan. Mä ainakin voisin tässä vaiheessa sanoa, että ne, jotka on katsonut YouTubessa tai muussa tänne asti, niin pitäkää mielessä, että näitä jaksoja voi kuunnella myös
podcast-appien kautta, eli hyödyntäkää sitä autolla ajaessa tai vastaavaa. Kaikki jaksot päivittyy automaattisesti. Sinne ei tarvitse sen kummemmin latailla tai muuta mistään. Show us some love. Käykää iTunesissa antamassa vähän reviewtä ja voitaisiin tehdä joku skaba vaikka, että tämä jakso tulee pihalle, niin 2 viikkoa siitä, niin me arvotaan kaikkien palautetta laittaneiden kanssa niin kokovin tuotepalkinto sitten menemään. Niin mä heitän tämmöisen huukin jokaiselle tuonne. Eli iTunesiin vaan sitten Reviev-osastoa tähdittämään. Joo, show notesit näistä seteistä löytyy inspirad.io ja oikeastaan Jallikselle tässä vaiheessa, niin mitä terveisiä kautta viimeisiä juttuja äänestäjille kautta ihmisille ylipäätään, niin sana vapaa. No mun mielestä ihmisten kannattaa äänestää semmoisia ihmisiä, jotka ne tunteet on heille oikeita ja jotka heidän mielestä saa jotain aikaa siellä. Ei mulla ole mitään, en mä nyt aloittaisi mitään vaalipuhetta. Sen mä voin sanoa, että mua kannattaa äänestää, koska mä saan jotain aikaa. Mitä sä sanoisit tähän, mikä on ehkä tyypillinen nyt, kun sosiaalista mediaa taas tarkastellut, niin ihmisiltä tulee sieltä, että ei äänestetä, koska ei ylipäätään uskota järjestelmään ja näin poispäin, niin mikä sun kommentti tähän? No se on kyllä tyhmin asia, niin kuin mitä voi tehdä, että kyllä mun mielestä kannattaa miettiä tätä järjestelmää ja kannattaa uskoa tätä järjestelmää. Ja, että ainoa tapa vaikuttaa, ettei kannata vinkua sit jälkeenpäin, jos ei ole äänestänyt. Ja sitten kannattaa mennä katsoa Jolle videoa. Se on tehnyt Aaken kanssa hyvän tuommoisen Herra 47, kun Aake oli Pulttiboississa oli Herra 47 ja Jollella on numero Herra 47, niin ne on tehnyt videon. Laitetaan show notesihin videolinkkiä. Omituinen höpöttäjä. Jallis.fi. Niin omituinen höpöttäjä, eikö sulta? Ei mitään, hei kiitos paljon vierailusta ja ajasta. Oikein paljon tsemppiä kevääseen ja katsotaan viikon päästä, että missä mennään. Kaikkea hyvää. Kiitos.